Ykitesti. Ykitesti aiheuttaa harmaita hiuksia yhdelle jos toisellekin Suomen opiskelijalle, ja mä ymmärrän kyllä miksi. Ykitestissä testataan sun suomen kielen käyttöä arkipäivän tilanteissa, vaikka kotona, töissä tai asioita hoitaessa. Se ei mittaa sun kieliopin tuntemusta. Joten jos sun suomen kielen osaaminen rajoittuu ykköstyypin verbien taivutukseen tai sijapäätteiden ulkoa osaamiseen, you're screwed. Tässä videossa mä käyn läpi muutamia perusasioita. Mikä ykitesti on, miksi sun ehkä kannattaa läpäistä se ja miten hyvin sun pitää osata suomea Suomen kansalaisuuden saamiseksi. Yki on yleinen kielitodistus, joka todistaa, että sä osaat tiettyä kieltä, tässä tapauksessa suomea, tietyllä tasolla. Tämä todistus on virallinen todiste siitä, että sä tämän testin läpäisemisen aikana osasit käyttää suomea käytännön tilanteissa. Yki on, sanotaanko, kaikkein virallisin todiste sun kielitaidosta ja sitä saatetaan vaatia, kun sä haet työ- tai opiskelupaikkaa Suomessa, ja se on edellytys Suomen kansalaisuuden saamiseksi. Ja tällä hetkellä Suomen hallitus valmistelee lakia, jonka mukaan yki vaaditaan myös pysyvän oleskeluluvan saamiseksi, ellet sä ole jo eläkkeellä. Joten jos sä haluat asua ja työskennellä Suomessa vakituisesti, niin ykitestin läpäiseminen on varmaan sun to-do-listalla jossain vaiheessa. Ykitestin voi tehdä 3 eri tasolla. Perustasolla, keskitasolla tai edistyneellä tasolla. Jokaisella eri tasolla on 2 eri arvosanaa, joka määrää sun kielitaidon. Suomen kansalaisuuden saamiseksi sun täytyy läpäistä keskitason koe arvosanalla 3, mikä vastaa B1-tasoa. Ykitestissä on 4 osiota, niin kuin useimmissa kielikokeissa: lukemisen ja kuullun ymmärtäminen, kirjoittaminen ja puhuminen. Sun täytyy saada arvosana 3 vähintään 2 eri kategoriassa, ja niiden täytyy olla yhdistelmä kirjoitettua ja puhuttua kieltä, ja molemmat ei voi olla ymmärtämistä. Eli sun on pakko joko puhua tai kirjoittaa melko hyvin. Mutta mitä tämä 3. taso oikeasti tarkoittaa? Ensinnäkin sun täytyy ymmärtää tavallisia arkipäivän tekstejä, pidempiä puheenpätkiä ja normaalitempoisten TV- tai radio-ohjelmien keskeinen ajatus tutuista aiheista, mutta ei kaikkia yksityiskohtia. Mun verkkokurssin Finish Mein avulla sä pääset itse asiassa pidemmälle kuin tämä taso, etenkin sit kun sä alat soveltaa mun menetelmää kaikenlaiseen muuhun suomenkieliseen materiaaliin, kuten elokuviin, podcasteihin tai kirjoihin. Tuotantopuolella. Eli kirjoittamisessa ja puhumisessa sun täytyy pystyä selviytymään yleisimmistä puhetilanteista ja kirjoittamaan yksinkertaista, johdonmukaista tekstiä arkipäivän aiheista. Mutta sä voit vielä tehdä kielioppi- ja sanastovirheitä, kunhan sun viesti on suht ymmärrettävä. Okei, mä lopetan tähän, jotta tästä videosta ei tule liian pitkä. Mä teen varmasti toisen videon vielä siitä, millaisia tehtäviä ykitestissä on ja miten valmistautua sitä varten, jotta sä voit läpäistä sen ekalla kerralla, eikä sun tarvi maksaa sitä 2. Se maksaa melkein 200 €. Kirjoita kommentteihin, jos sulla on kokemuksia ykitestistä tai jotain hyviä vinkkejä muille opiskelijoille. Nähdään ensi videossa. Moikka!